Tänään tuttu mies löytyi täältä Hoikoon käytäviltä. Tervetuloa takas klubiin, Rasmus Schyller. Kiitos, kiva olla takas. Tänään jo tuolla klubin pukukopissa, miltä siellä näytti, oliko vielä tuttuja naamoja? No olihan siellä suuri osa tuttuja, vaikka vähän muuttunut pelaajisto, mutta paljon tuttuja naamoja ja koko valmennusporras miltei tuttu, paitsi toi Rive, joka on uusi mulle, mutta kiva tulla tuttuun ympäristöön, paljon hyviä ihmisiä ja kivoja kavereita. Pelasit Hoikoossa 2012-2015, 3 Suomen mestaruuttakin tuli siinä mukaan ja lähdit Häckeniin Ruotsiin ja sitten Jenkkeihin Minnesota Unitediin. Mitä sieltä on jäänyt pelaajalle matka? No, paljon hyviä kokemuksia ja oppinut taas jalkapalloilijan enemmän, että päässyt vähän Suomen rajojen ulkopuolelle ja nähnyt muuta, että miten hommat toimii maailman kanssa ja muissa liigoissa ja muissa kulttuureissa, että se on kasvattanut mua pelaajan. No, mites tästä eteenpäin? Tänään jo tässä vähän otit tuntumaan Telia 5G-areenaa. Miten tästä jatkuu pelaamiset? Nyt en ole vielä JK-pelissä käytettävissä, mutta sen jälkeen pikkuhiljaa enemmän mukaan joukkueen kanssa ja harjoituksia ja peliosuuksia. Ja sitten mahdollisimman nopeasti auttamaan klubia kentälle, että se on tavoite. Mikä tällä kaudella on tavoite? Mestaruus totta kai. Hieno juttu ja tervetuloa takaisin. Kiitos paljon.